joutui armas aika ja kesäsuloinen. Meneekö on vetinen keli? Vetinen on keli, joo. Piti tulla vissiin loppuun 30 milliä vettä. Tälle päivälle, oliko se keskiviikollekin vielä samaa, ja torstaina he vissiin parikymmentä milliä. No, eihän näissä hommissa millit nää muualla kuin pankkitili. Lyömme vähän kaasuöljyä siitä. Ajetaan mahdollisimman lähelle, että ei tarvitse tuota... Missä kohtaa se on se tankki? Saapi katoa alla seis. Otetaan mä kinttahat käteen. Joo, eihän se mennyt se tukivienti mulla niinku piti, kun tuota... Tää meni se mulla, mutta tuota eivät, ne oli liian sinisiä. Ne, mitkä oli siinä... Jaa, täällä on kuitti loppu, kun kysy, että haluatko tankata ilman kuitti. Siinä APC johtokorjausvideolla. Oli ne pikku kolmimetriset kyyvissä, ne liian sinisiä oli. Mittatyttö käännytti välittömästi, se kävi vaan kahtomassa, että meneehän honttasi tehtaalle sen kuorman kanssa. Minä sanoin, sieltä minä olen tulossakin justi. Joo. Tää lähtee kuusi tukkia käyn tekemässä tuosta rannikolta ja Kaaliksissa se siis on nytten. Käyn Öörannan sahalla luulle, jos se. Ja sitten varmaan... Ei meillä vissi ole ihan sillä allalla, missä palluut. Voi olla, että tuosta ajaa sitten tuosta... Mikä on tässä Kaaliksissa, tuo saha mikä paloo, niin siitä pihalta, niin noita raakitukkeja ajaan tähän. Kuorman pariin. Siinä on. Pitkät pinot niitä, niin saa pitää kuulemma ajaa niitä ennen kuun loppua. Se oli jo viime viikolla, tuli se viesti, että niitä saapi ajella, että ei niinku tulipalosta johtuen, ei oo tämä homma, kun tämä on ihan ennen sitä. Joo, voi älytetä tulleen. Mitä se napsa? Älytöntä tulee vettä. Näitä kuuluuko ne mitään, kun täällä katouksessa puhkuu kaikkuu niin pirusti. No kyllä housunlahkeet on märkänä, kun tuulen kanssa tuossa purkupaikalla tuli tuota vettä, niin aivan on läpimerät lahket pohkesta tuu. Hyvä on se hellyhanssi, niin semmonen. Onko se joku niinku kuoritakki, kun eihän siinä ole mitään muuta kuin se ulkokuori vai semmonen veen pitävä. Niin se on kyllä hyvä, kun vettää sen päälle. Niin. Ei tuota kastu kamppe, paitsi nyt tietenkin kun pöllyttää täältä, niin pinnasta kastu. Joo, vielä kerkiä tilata tuota... Kanavaa. 140 taitaa olla vielä vajaa 4000, niin tulee tiukka paikka. Hyvin, hyvin mahdottomalta näyttää tällä hetkellä. Se tulee se kuun loppuun mennessä se 4000 tilaa jää täyttä. Kauhea kun kastelee tuossa. Näkyy ei vaan kamerastakaan paljon nähdä mitään.
Joo, se tosiaan se apsijohtohomma, niin kuin kuvasin, niin kuin oli pystykuvalla, niin se ei näy tämäkään kamera niin tekevää sillä, että kun panee sen kuvasuhteen. Elikkä sehän on niinkö, eikö se ole 16.9, kun se on se laaja kuvasuhde, niin että se näkyy koko ruuvulla. Ja. Ui. Niin se ei se ei näytä pystykuvaa, jos tämä kamera on niinku pystyssä, niin ei tuota. Näkyy käännekkästä, se pitää sen pystykuvana siinä, että elikkä se pystykuvana, kun pystykameralla kun kuvaa tälleen näin, niin se tulee myös kappea kuva sillä 16.9, eli se pitää kääntää Tai muuttaa se kuva, jos pystykameralla kuvaa. Tämä oli mulle niinku uusi tieto. Tuolla toisella kamerallahan minä sen kyllä tiesin. Se menee silloin. Mikä onhan minä, eikö on jo 24. päivä, että mitä minä olen tänne kirjoittanut. Joko mulla on pyöreät? Oon, 120 000 ja 104. Joo, niin se näkyy olevat, jos sen paat sen 16.9 kuvasuhteen, niin se pitää myös silloin olla vaakatasossa tuon kameran. Se ei pysty asennossa tekemään laaja kuvaa silloin. Semmonen. Minäpä lähden niitä kuusi tukkia kahtelemaan, niin mietitäänpä lisää. Joopa se joo. Nyt ei saa ja kun lopetin kuormaan sitoamisen. Se meni puhelimessa puhuessa mulla tuossa. Ei tullut kuvailtua. Siihen on tuolta pari kilometriä tuonne päin, niin sieltä johtaja sunnuntana kävi juontamassa pois ennen vesisatteita. Mulla oli sieltä itse asiassa, sanonko minä siinä letkun vaiheessa, missä minä saatan lähteä koeponnistamaan se yksi tie, niin se oli justiinsa tuolla. Ja minähän kuvasin sieltä pätkän ja sehän oli samalla lailla pystykuvalla saatana, kun se oli se apsi johon laittaminen. Ei. En ainakaan vielä ole julkaissut sitä. Siinä oli vähän linkutuksesta asiaa. Tää tehdään paremmin joskus. Joskus toista. Siitä pitäisi lähteä puottelemaan sitten luulajaa kohti tuosta. Ei tästä oo, ku mitähän tästä tullut. Onkohan 50-60 kilometrin välillä vissiin taitaa olla ajomatka. Joupa se jou. Korjataanpa tuosta tuo. Roiskeläppä, jos se ei ole tippunut pois, mutta eihän ole kyllä huuellut tuossa. Huuellut nuo muut autot, mitkä minun jälkeen kuluki, että olisi läppä tippunut. Jos ei sitten ole minun jälkeen ole tippunut tuonne, kun tuli kääntöpaikalle. Satuttiin toisen auton kanssa, niin pahimmalle oli lyhyt pino, että ei sopinut. Joo, täällähän on. Jaa, se on saatana. Ei tätä hyvä korjatakaan. Pysyisikö tuo vielä? Saatana, se niin sotkee sotkee tämän kärryn, kun jättää tuo. Siinä on melko iso ero
minun mielestä siinä, että jos esimerkiksi jättää nuista niin ykköseltä, kolmoselta ja neloselta sieltä troskeläpät pois, niin. Se sotkee niin runkoa paljon enemmän. Sitä on sitä saatana rappaa joka paikassa. No. En minä kun en lähe. Olisiko siinä sen verran tuota? Lyöpi tätä kiskoa läjien. Pysyis tuo. Eikä se tuohon enää voi tökätä. Häh? No voiko? Onko se niillä jäässä se kisko, kun minä sitä kesällä taivuttelin viime? Katsotaan kumpi se on parempi, kirves vaan tämä. Pyssyy, vituut se tippuu. Ei se on niin väliä tuu. Pakko se ottaa pois. Pakko se ottaa pois sit. Tuleeko se siltä? Ei sen ei jäänyt. Tehdään tämmönen vaihtokauppa. Tyi! Otetaan tästä. Vähempi sotkee tästä. Ottaa pois ja laittaa tuohon. Se on se vähän hölmön näköinen. Puuttuu tuo mikä näkyy joka paikkaan tuo. Kääntelet niin. Niin, tämähän se iskee silmään välittömästi. Nyt tässä on tietenkin tämä nokka mulle tuossa. Läjässä. Lyönpä vähän leveämmäksi. Sitten sopii kyllä tämän kirves tonne vielä. Pikkusen levitetään. No. Se taisi olla tuo läpässä tuo tämä, niin se kulunut tuossa, kun se on heilunut. Mikä sitä pitää kiinni? Eikä se tämä voi ahistaa. Onko se mukaan niin pitkällä tuo? No sehän se ahisti. Sehän se ahisti. Joo, eli kisko on hyvä. Kisko on hyvä, mutta roskeläppä ei. Mikä stänkläppärinä se on ruotsin kielellä? Jotain sinne päin. Suoritimme tämmösen pienen maasto-opereissa. Ja nyt siihen voipi hallita laittaa mustan läpän tuohon, niin se ei nävy sitten. Samalla lailla kuin tänne, että on laittanut. Musta läpä vaan tuolla pitää olla, kun se näkyy, niin pitää ehdottomasti olla kärry omaa läppään. Semmoinen. Raitis on keli. Niin se on kuskihikkillä, mutta tuota.
3 astetta. Oikein on semmonen kylmä. Kylmän tuntunen tuo ilman alasi. Se ei hirveen kaukana, ei mene vissiin lumirajaa tuolla. Ei tarvi hirveä paljon mennä ylöspäin. Niin. Pitää sukset jalassa alkaa jo kulkea. Minä panne tuo rooskutusläpä. Että mihinkään loutaan sitä tunkia. On niin rapain. Oliko tuossa, että siinä on? Siellähän on piru. Sopisiko se tuohon välillä? Siellä on tuo palakki tuolla alla. No. Nyt se. Siitähän se ei lähde mihin. Hyi. No joo man. Eikö mullahan ketingitkin vielä laittamatta. Pirun näin paljon, kun se meni ohi tuosta pinaan. Joo, sehän on sitä lunta turruttanut tuota tuonne Kiruna suuntaan, kun lähettää, niin siellähän on ihan, en minä tiedä, suliko se pois se lumio, mitä nyt tuli eilen, niin siellähän oli joku sentti imeke paskaa oli maassa. Oi. Neljätoista ja puoli tonnia vaan käynyt. Se on aika... Mitä kautta mulla on nosturikin? Tätä kautta näkee. Tuli kerran tuolta niin puomisuorana urki auton rinnalta. Minä yritin sievästi. Se oli tällä korkeudella oli tuota... Se pino tuosta lähti sen luiska. Minä yritin semmoista sievää kolloa syyä, että se aina täältä sorruttas tuota... Pinoa alaspäin on paskanmari. Eihän se silloin sitä sorruta, kun sen pitäisi sorruttu. Katoppa nyt, kun täältä alat ottamaan, niin varmaan pyörii alasta. Pitää yrittää tuota ottaa vähän niin kuin kippeätä tavaraa käsittelistä. Tuosta noita puita, että ei lähde pyöriin. Niin kuin noin. Ettei käy niinkö nuuri. Joo. Siellähän oli taas saatana elokapina niin riehun. Maalanneet eduskuntatalon talovat punaiseksi. On se saatana sakki. Ei mitään muuta kuin syrjää myöten vain niin... Jalasta betonin valla kiinni. Ja. No, jokainen tietää, en ala sanoa. On se, että niille ei kuria löy. Se on kyllä käsittämätön. Tuossa äsken iltalehteä selasin, niin... Mikä se neuvoa vasta, eli tätä... Mikä...
valtio, Suomen valtio omistama tuota, turvefirma, mikä toimii Ruotsissa. Niin sitä vastaan niin mieltä osoitti. On se kyllä käsittämätöntä, että ne saavi tuota rellestää ja riehua. Niin kuin, ja valtiohan se makee, eihän niillä saatava raukalla ole, millä ne maksaa mitta korvauksia. Todetaan varattomaksi niin muutaman kympin sakolla tuota selviä. Itse ei selviä kyllä muutaman kympin sakolla, jos ne tuolla jossain tuota hyökkää kimppuja, niitä vähän pyöräyttää tuolla kuntassa, niin ottaa semmoisen ihan reippaa otteen kauluksesta kiinni. Pyyhkäsee vähän kentän pinnassa niitä, niin ei varmaan muutamalla kympillä selviä. No senpä näkee sitten, kunhan ne tuota, jos ne sattuu joskus maisemmin yhtä aikaa. Niitä on jo se. Minä luulen, että ei se näiden toimet, niin ne ei tuota... Ei se ainakaan tuota... Paranna heidän asemaa niin yhteiskunnassa varmaan kautta ne tuommoista tekee. Kyllä ne ihmisille alkaa tulla se mitta tähän, että toivottavasti alkaa tulla. Ja eikö ne esittänyt sitä, että se pitäisi tuota, lakkauttaa, niin pakottaa lakkautettavaksi. Se oli kesällä vai milloin, keväällä, milloin sitä oli jollakin esitys siitä. Se on aivan pörrö se äijä, mikä on perustanut koko elokapin. Eikö se joku britti äijä ole joku aktivisti, mikä se oli se äijä, joka on perustanut se, mikä Extellion Rebellion se on. Niin. Sehän on, eikö se ole peräti ihmisiäkin vastaan. Saatana se vääntö lisää tuo pelti. Eikö se ole niin kuin, jo ihmiskuntaihin vastaan se äijä ollut? Eikö se ole sanonut, että tässä tuota, syrjää myöten, niin tuot. Ihmiset sterilisoivat. Miten se oli se tarina siitä äijästä? Ei tuota... Maalimaa saastu. Ja kuulemma se Neovan toiminta, oliko siinä, että se tuota, saastuttaa se turpeen poltto niin enempi kuin Ruotsin sisämaan lennot. Mun mitäpä se aattaa, pitääkö sitä lyödä tuota vähän se tuota peltiä sisäänpäin. Tuo niin repeisi kyllä ruman näköisesti. Ei tarkoitus tilata uudet peltit ja lyödä läpi pultilla tuohon. Läpi pultilla tuosta tolopasta. Niin oli tuolla Elmiassa sanonut tuo, mikä ei ja se ketään se oli johtaja haastatellut. Ei laittaa sitä jengalla lätkää sinne sisälle, kun ihan vaan läpi pultti tuosta. Vasta, kun se on kahta puolen on reijät tuossa, mutta kun niitä ei ollut niitä kiinnikkeitä silloin kun minä laitan nuo. Tai niitä jenga lattarautoja ei ollut, että saapii vain yhdeltä puolen kiinni. Sepä on jäänyt sitten unholaa. Tai se niin pitkään se on mennyt hyvin, kun se ensimmäinen vääntyy. Sehän vääntyy, kun minä kuusi tukilla. Niin onnistun telomaan sen jotenkin sillä, että se väänsi sen tulta. Mikähän mulla vielä oli sitä Elmiassa, mitä ne oli jutustellu, rengashomma. Joo, Bridgestonen teltalla olivat siinä olleet.
siellä Elmiossa, niin siellä oli tota... Niitä näitä höpötelleet renkaasta ja... Sitten minä en tiedä miten niillä, en kysynyt, että miten niillä oli puheet tullut, mutta tuota, se oli se Bridgestonen edustaja sanonut, että se on että kun... Ainakin mulla itselläni on Bridgestone, että ne ei ole kyllä kestänyt, että ne on ollut aika räjähdysherkkiä ja muuta. Niin renkaat, eli eturenkaista tullut sitten puhetta ja... Se oli sanonut, että meillä käytetään sitä pulveria, eli sitä onko niin kuin kumirauhetta, mitä se on, mitä sinne laitetaan niin tasapainotukseksi renkaasissa. Se oli sanonut se Bridgestonen mies, että se on niin kuin vaarallinen homma siinä mielessä, että kun se on se kumisilippu siellä rattaassa, ja siihen kun tulee joku runko vikaa siihen renkaaseen, niin se kumirauhe täyttää sen runkovikaa kohaa sieltä. Eli jos siellä tulee joku kuoppa siihen runkoon, niin säätökumirauhe täyttää sen vikaa kohaa sieltä. Niin sehän ei ala täristämään, eikä jumputtamaan se rataas. Niin kaikkihan tietää, kun runko menee renkaasta, niin sehän alkaa paukuttamaan sillä tavalla. Paukuttamaan ja kuulee sen, niin se tasapainottaa tasapainottaa sen renkaan sillä, että sinä ajat sillä menemään vai, ja sitten ihmetellään, että perkele, että noin uusi rataas ja räjähti. Ei ole itsellä edes käynyt mielessäkään tuo. Eikä se ollut mitään niin kehu, kun se oli sanonut se Bridgestonen äijä, että rengasmerkistä riippumatta tietoa. No totta kai sehän on selvä asia. Ihan sama minkä merkkinen ratas siellä on. On ja jos se koko ajan pysyy tasapainossa, niin mistä nää tietoa, onko se viallinen se ratas? No, helvettikon paino. Ja me ainakin nyt laitetaan, kun vaihdetaan talavirattat. Talavirattat laitetaan, niin pannaan ihan... Mitä onko ne lyijypainoja, eikä mitä ne on nykyään. Onko se lyijyä, se vissiin on ne hoppeet, mitä liimataan noihin vanteisiin kiinni. Kun sä haluat se kumirauhe siitä mielessä hyvä, että sä oot pystynyt hallilla itse tekemään niitä rengas eturattaan vaihtoja tai vanteille laittoja, kun ei oo tarvinnut tasapainotuskoneella käyttää sitä. Se on ollut vaan litra. Meillä oli onko se litra? On joo, kyllä litran kannu se taitaa olla, niin. Vittu, tuota minä en tajia yltä ottaa. Ei likimainkaan, se on niin kaukana. Tässä ei tietenkään niin ohutta tukkia ole, että pystyis vipuun vartena käyttää. Pystyisikö tuo... Oi joo, elävä lähde pyöri. Niin mitä minä sanon, kun meni nyt ajatukset sekaas. Tietenkin ei yltä. Tuolla pitee. Pitempi täytyy olla. Koska tuo... On sen verran jämäkän näköinen puu, että en lähde kokkelemaan katolla. Ja no saattaa se käsiin nostava, en kehtä. Automies ei kävele, eikä. Eikä hikkoon.
hokkelemaan, jos jaksasko se tällä puulla. Tämä on kyllä melko iso tämä vipupuu mulla. Mennäänkö se sinne alle? Mene. Nyt se vissi on siellä alla. Jaksaako se vääntä? Jaksaa. Tule. Nuu. Ja nyt se pyörii tuonne, että sitä ei ylläs. Tää on tuonne heijar. Nuu. No, siinkö oli oksan tynkiä tuossa, että luistaa se tosi lää puu tuolla kohdassa, sievästi paini. Joo, niin semmonen se eturatas homma, että niinku vinkkinä itekin kyllä yllätyy, että ei oo kyllä edes käynyt mielessäkään tuo, kun se on ollut vaan se tasapainottamisen helppous sillä kumirauheella. Muualle muihin renkaisiin voi käyttää, mutta ei mielellään eturenkaisiin. Sillä voidaan välttää isotkin tuota katastrofit. Olkaa, vieläkö tätä yhden kerran tasata, kun meni vähän niinku harakoolle koko tassaa. Joo, ja siihen tuli tosiaan siihen APS-videoahan tuli tuota sitä pipo-hommasta, niin muutamia kommentteja, niin retropipoa sitä vähän niinku kaivattiin, niin se kyllä minäkin vähän toivon, että toivottavasti tuota niin, että joku kappale niitä tekaasta pitää tehdä vaan semmonen retrohenki, niin teksti siihen, että ei kehtoa tämmöstä, minkälainen on näissä huppareissa. Tää kyllä panna ihan pölökkökirjaimilla siihen, että mä tuon ottaa tuolta pois ennen kuin se pyörähtää. Niin tuota retrohenkisesti tehdä tekstit siihen. Oh, se komi ja semmonen tupsupipo. No nykyään kaikki semmonen vanha-aikainen. Ihmiset kaipaa sinne niin hyviin aikoihin, niin kun tuota asiat vielä oli tuota jollakin mallilla omaa maailmassa. Tämä tuolta noita tänne ehkä. Kummin päin mulla pitää tuolla sen saatana painaa. Mulla kun tuli takaa, niin oopa sinä samaan verran molempiin. Nyt ei tosiaan tullut koko kuorman tekoa, vaan mulla meni puhelimessa läärytessä tuossa. Ei oteta tavaksi. Vieläkö ne nuo meni, sit menneehän ne siihen. Ei tuu kovin älytön lasku. Sanotaanko näin, että se on täysillä paino. No ja tuo vähän kaivettiin tuolta näköiselle, niin siihen tuli semmonen luonnollinen tasauma. Ja mulla pitää se drone-homma niin kans ottaa tuota vähän käsittelyyn. Tää melkein viikonloppuna mulla oli tarkoitus, että minä tuota
viimeisen kerran leikkaan nurmikon, niin minä okkelin seuraamaan itseäni niin sillä... Saaviko tämän sillä DJ:n omalla apillani niin kulkemaan sen matkassa? Tai sillä, että se... Sillä en pysty tekemään niitä, että se niin kuin tuossa lentää ja itsestään ja se sillä tasaisesti kääntyy. Elikkä pyörii ympyrää tuossa. Niin kokkella semmosia juttuja, niin vois enemmän sitä droneen hommaihin kokkeen. Ainoa tuo, että se akkuhomma on, kun se on niin hengetöntä se kesto siinä, varsinkin talavella. Niin. Se justi se kolme akkua riittikö, jos semmosen 40 minuutin videon teki. Juuri ja juuri riitti. Just että tuossa puhuttiin tuon vanhemman miehen kanssa, joka lähti tuosta pinolta, että tämä haisee tämä ilma semmoiselle, että se ei se lumeen tulo ole hirmu kaukana. Se heti sotki, kun se roikkuu tuon roskeläppän. Jopahan on laitasuoja. Laitasuoja on tuota ravan peitossa. Katsotaan, niin nykää sitten tuolta kettinkin ja toiselta puolilta. Varmaan tarttuu tuon lokasuojan kulma, joten ihmeellisesti muljahtaa. Ei. Jaa, tämäkö tarttuu? Tehdäänpä tommonen lenkki nyt nykästä. Silloin nykästä, kun se kuuluu tuolla toisella puolella tuo kiliin, että se menee tuo... Miksi tuota nyt se on aalto menee tuolla toisella puolella? Heti nykässä. Onnistuiskohan tuo itsellä tehdä, kun näkyy joskus tuolla sosiaalisessa mediassa niitä palomiehiä, kun ne... näitä letkuja, kun ne... Vai mitä? Letkuja? Vai onko se jotta köyttä? Vai mitä ne laittaa? Nehän vain... Näin pyörittää näin, niin se siihen... lattialle tuota, nätille rullalle mennä. Onnistuisko itse? Vähän epäile aika paljonkin. Eikö niin, minähän löysin. Pehmeä jänis, eikö tuo tiere. Ei kestä kävellä yhtään tuohon. Hyi, missä lervassa on. Kamppe. Vasta se sotku on, jos ei tuota rauskeläppää laittaa. Meitä ei ole paljon kestää tuosta raiteesta ulkopuolelle jalakoja laittaa. Kauhistuksen kanahäkki, ettenkö sanois. Kello
mäki on jo vaikka mitä. Kellokin on jo vaikka mitä, 5:12. Eikä ole vasta kuin yksi kuorma tuota finaalissa asti. Mitä oli, kun minä lähdin? 4:30 oli tasan kello, kun minä lähdin. 7:30 tuntia. 1-1-2 reissuusta. No. Tuosta tuohon. Tuo rato. Katsotaan, mitä nämä painelee. Nosturi minä jätän tänne mehtään. En ala kiikuttamaan mihinkään sitä. Kuinka mä painan? Ui kaap, miten se tuommoinen rynksäätö sen teki? No. Enkäpä asettukaapa nyt siihen. Pannaan heti ekana numero puuttuu pohjalle. Tätä syvän vähän niinkö syrjää myöten tätä rintuutta tässä. Ei ne loppuunsa hirveen painavia ole. Viime syksynä ajeen, ja mä taisinpa kuotakin täältä tuota, viime syksynä tuota. Se on tuossa takaa kärry, takaa natolla. Oli se lanssi silloin. Ajoin mä täältä hyvinkin huru mykki, monta viikkoa. Ja minä vielä otan tuolta. Tätä ihan niin kaakaa kuin yllä. Tuossa äskettäni lueskelin tuossa viestejä, niin laittaa, että kahvi on tarjouksessa tuolla. En minä nyt vielä alan mainostamaan mitään, kun tuleeko sieltä edes mitään, niin tota... Minä tilaan siellä Instagramissa näkyy mainos silloin, oliko se viikonloppua, se oli. Se oli pyhänä. Tuli mainos. 510 kruunua, oli 12 pakettia juhlamokkaa. Sillähän ei jäänyt. Ja nyt tuossa laittavat, niin se on suomenkielinenkin verkkokauppa on olemassa, mikä myypi sen samaan firman, oli eri nimellä. Oli se nettikauppa, niin 44 € oli 12 paketti tuota juhlamokkaan. Saa nähdä tulleeko nyt. Oli jossain Latviassa vai Alankomaassa, missä se oli se putiikki, niin se ei enää kallis ole kahvi, jos tuota 3,60 leijää paketille hinta. Ja muuten niin vaikka mistä tuntii, että minkälainen, mikä kauppa se on. Tuleeko sieltä mitta. Mutta ei tuo korkealta ei tipaa 500 ruunua, menneekin sen silleen. Ei tämä ei nyt onnistu tuohon jättää kyllä tuota. Valtava haara tuolla nokassa. Ja siellä oli resupenttiä ja mitä sillä oli kaikkea myytävää. Minä sitä residenttiä. Minä tässä ostin kesällä. Tai nyt olako syksystä yhden paketin residenttiä vai ei. Joten se oli niin minusta Ouvon makuusta. Että se ei ollut yhtä semmoista pehmeätä mitä se aina ennen on ollut. Minä tiedän, onko sitä tuskista muutettu. Joten oli outo, niin se mulla on nyt niin hätävaraa pakettina sen loppuolikas, mitä mulla jää sitä juomatta.
paikalliset kahvit ei oikein niin hotsita täällä. Eikö? Ne on kaikki sitä hieno jauhatusta, eli sitä ihan semmoista niin vehnäjauhaa. Niin se on ihan sama, miten sinä keität sen, niin se maistuu samalla lailla palaneelle, eli semmoiselle niin vuorokauden termospullossa ollut juhlamokka, ja sen kun lämmität mikroalta uunissa, niin se maistuu nuo ruotsalaiset kahvit. Niin ihan sama. Tuo siis tuoreen. Jääkö se tuo liian taakse tuo puu? Voimakas on sumu. Sumukeli on nyt. Älä kato piru jäähty. Mitä tuo tekee? Tuossa välillä oli semmonen sumu, ettei tuulilasia edes nähdä, niin oli niin kova sumu, eikä oo yhtään Lapillissään siinä. Käsikopeilolla piti aietun tieviitosta tunnustella, että missä kohtaa ollaan menossa. No. Joo, nosturi jätän tänne, niin saapin tuota tulla uomulla kans tänne. Tätä jos se voi kerkeä viin, niin tuosta saa vielä energiapuita tuota lämpövoimalalle kuorma, kun on siinä vähän tilaa ahtaa sun kuulemma tuolla. Mä en jouda nyt, mulla loppuu tuota ajoajat ja kaikki. Ei ne lopu, mutta jos on lähtisin viemään, tai siis loppuu joskin lähden viemään. En pääsis himaan tuota luvallisilla ajoilla. Vieläkään tuota vaakaminno linssi, kun näyttää niin pieniä tuon tontti lukee. No perseen vaaka kyllä sanoo, että se voi pitää kutis. Mistä se sinun persetti, että minulla on niin erikoinen pers, kun kummelia kahtone tietää. Pojat oli kultaa tuolla. Kultaa ehtimässä, mistä se sinun persetti, että mulla on persessä semmonen kuti. Kummelia tulee katsottua aina välillä, varsin Yle Areenasta, kun näkyy tuolta. Tää nyt näin pystyy kahtamaan. Meni kyllä Yle Areena aivan perseelleen, kun se muuttui se, että ne tarkistaa sen asuimman, niin et pysty Suomen netilläkään ulkomailla kahtamaan enää. Eli mitä ennen pystyi, että pani vaan Suomen netin päälle, niin näkyy Ylen kanavat, eipä enää näe, se muuttui se homma. Niin. Tää piti mulla VPN ostaa sitten, että saavi kahto, niin minähän on nyt tuota, katsotaan tuolla joku pätkä on tippumassa, otetaan sen pois. Ja minähän on nyt tuota, taas Metsolatalon kahtamaan. Minä kauan moni sanoo, että osta DVD-paketti niitä Metsolata, niin saat tuota kahtoa milloin vaan. Minä että no ei se ootte siitä mennä se maku, että se on jatkuvasti siitä saatavilla. On, että se on parempi kuin kahtoo tuota Yle Areenasta Metsolat, niin siinä on aina tuota fiilistä, kun saavi aloittaa alusta. Näin kolmatta kertaa, vai eikö neljäs kerta se taittaa tälle vuodelle tuolla, miten jää sieltä Metsolotan katalon kahtomaan. Se on semmonen sarja, että siihen ei kyllästy. Se on kyllä tehty niin maanläheisiksi ja semmoista, mitä se oli siihen aikaan. Ja minkälaista elämää itsekin on nuoruudessa elänyt, nähnyt.
tykkää sitä moni muu. Ei se muu. Facebookin ryhmä, kun kahtoo, niin siellähän on. Eläydytään oikein täysin Metsolan ryhmässä. Ja sinnehän esimerkiksi ei anna silloin tälleenkin kirjata, jotta kysyy kysymyksiä sinne. Tää on sitten semmoset, että eikö tämä niin vähän niin väärin mene tämä ajoitus nyt tässä. Että ootteko huomannut, että siinä on semmonen ja semmonen homma. Ja sitten se autohommahan se, ootteko ne 80-luvun loppuun mukaan on, niin se on jo 740-sillä Volvolla ajettaa siinä. Miten se tämä jäätys? Nää outoa asentoa tämä laite tässä. Tää niitä vähän oikko. Tuo puu ei meinannut asettua. Ei silmäänkään. Silmäni terve. Joo, ja sitten kun Metsolat on katsottu, niin sitten pitää olla aika maalaiskomediat tietenkin kahtomaan luonnollisesti. Läpi. Pirun pello on yhden kerran on kahtonut niinkö. No sen jälkeen kun televisiosta tuli alakuja, niin yhden kerran on kahtonut sen sarjan läpi niinkö jälkikäteen tuolta suoratoistopalvelusta, niin, tai missä Yle Areenassa se taitaa olla. Se on, en minä tiedä, se on siis minun mielestä ainakin liikaa hypetystä siihen sarjaan, että ei siinä ole. Se on sitä yhtä ja samaa, että se akka juoksee siinä joka paikkaan juoksemalla kulkee ja toiset kulkee pankin ja soraamontun väliä ja ei niinkö hot sitten. Muutamia legendaheittojahan siinä on sanontoja ja semmoisia kohtauksia, mutta siinäpä se on sitten. No, nostappa nyt. Ei se keija toiseen puoleen, kyllä ne pitää olla sen verran kovalla töllöset tuossa. Toivottavasti se on mulla tuo kamera muuten tuota. Semmoisessa asennossa, että se pystyy siirtelemään kuvaa. No niin, otetaan vaan nyt uusiksi, en tiedä minkälainen. Minkälaiset, mitä se kuvasi ees, minä vaan laitan kiinni. Nyt vasta hoksimme, että pirun. Onko se mulla Eskolo 360 asetuksen? Eipä se ollut. Kerran niin semmoinen nätti kourallinen tuli. Siitä vähän auki ja kiinni. Oikko on laitapu. Siitä vaan puristaa samalla vähän nostaa, niin se vähän niin kuin pyyhkäsee tuosta. Pyyhkäsee matkaan nuo kapulat. Peruuttaa tuonne muuten, että minä jätän tuon nosturin, taitaa olla tuo
Sitä joutuu joka tapauksessa peruuttamaan, jättää nosturi, että saa pitunut leviikille. Se on tuolla piruni eessä tuu. Ja nyt tää kahti, jos se tukki minä olisi, niin pitää tukkeja huomenna viiä. Sitten minä tuonne eteenpäin jätään, mutta jos minä tuonne havuja tuon ottamaan täältä, niin. Sitten minä taidan pakittaa tuonne, vaan pakittaa, kun tyhjään. Samaan matkaan joutuu pakittaa. Joka tapauksessa. Oho, tipuuppa. Oli syvää tämä ojaa. Huikaa. Syvää ojaa, joo. Kaa putittaa se. Nokka on kyllä vieraata tulossa tänään kyllä. Vieraata naisi. Ei taida olla tulossa. Olisiko se muuten vaan kutittanut nokka? Nennää. Eikö se... Oliko nyt jos nennää kutisi, niin vieras aikoo, vai miten ne sanoo? Vanha kansa. Mikä kourallinen painaa, tai siis mikä kourallinen, mitkä puut painaa tuolta kun otti, niin en edes yrittänyt ottaa ähky kourallista. Tämäkin vaikka nää iso, paljon isompi kourallinen, niin samaan painoinen kuin tuo äskeinen pikku kourallinen. Mikä päivähän se näkyy tuossa Instagramissa, missä se näkyy tuosta, oho, tuntunut vaan, pipolätkä, Rukalla mikä on se pipolätkä turnaus, niin olisiko sitä kahtojissa pelaajia sen verran, että tuota, lähtis pipolätkä, ja sitten tämä seuraava tammikuun kissaan pääsessä on jo täynnä, mutta jos, tai minä siis ajattelin, sehän pystyy perumaan niin sen paikan, niin tota, ne seuraavan kerran, kun ne tulee myyntiin ne pelipaikat, minä otan tuota YouTube-kanavalle tuon joukkueen sinne, tai ainakin ilmoitan, niin pitää suunnitella, että miten sen tekee, että jokainen majoituksen ainakin niin pitää sitä, jos se nousee pystyy se homma, niin majoituksesta pitää itse maksaa, mutta minä maksan niinkö YouTube-kanavan puolesta, niin, tai niinkö joukkueen puolesta se osallistumismaksu, se oli, onko se jotta, oliko se 250 €, miten se on, kun ottaa silloin hyvissä ajoin, niin se on vähän halvempi sitten. Jos on se, ei tarvi olla mikään tosi pelaaja, mutta joka on höntsäpelaaja ja semmonen, niin saa ilmoittautu. Minä en muista montako siihen
toi per joukkue sai olla. Sinähän tietenkin pitää olla, onko ne 3-4 kenttäpelaajaa, kun siinä on ilman maalivahtia. Niin. Jos semmoisen tempauksen tekisi, että olisi vähän niinku semmoista... Mitä sitä pitää sanoa? Vähän semmoista yhdessä tekemistä on. Ja saapi hänen lähteä kukaan mua vain sitten, kun vaikka ei pellaa, niin tulee kahtamaan, kannustamaan. Kannustamaa. Oli itsellä tarkoitus nytten tuota luistimet hommata tuota ja maalat ja kypärät ja hanskat, että tuota jos alkaisi kulkemaan tuota tarttu. Jäällä, kun minun käsityksen mukaan on tuossa Matarengissä, niin siinä on vappaa. Siinä aika paljon on sitä vappaa vuoroa on tuota, siinä jäähallissa, niin paikalliset asukkaat niin saapi tuota. Minun käsityksen mukaan ilmaiseksi saapi käydä niillä vappaa, kun ei ole varattuja vuoroja. Niin. Saapi käydä luistelemassa, niin jos aloittaisi luisteluharrastuksen taas, tai höntsykiekon vuosikymmenien tauon jälkeen. Pelaan ja minä kiekkoa silloin ammattikouluun asti, mutta tuota, sen jälkeen se on ollut semmoista satunnasta. Ei mulla edes ollut edes luistimia kammattaa kunnollisia sen jälkeen. Joku semmonen homma tosiaan pystyy lähtemään pelailemaan. Eli 26 vuoden tammikuun, jos se vaan, ja melko varmaan se tulleihin se pipo-lätkä, kun se joka vuosi on kasvanut, vaan sillä nyt ei oli 300 joukkuetta, kun siellä oli ilmoittautunut. Se on aika suosiollinen kuin suosittu siis tuo tapahtuma ollut. Ja tavoitehan on, että ei hirveän pitkälle tuota selviäs. Siinä sitä on nyt tekemistä. Kyllä Timpasessa ei joutu loppuun asti pelaamaan niitä. Jääpi se itse olennainen sitten vähemmälle siinä. Tää niin kassaa semmoisen porukan, että tipahtaa alakuerissä mahdollisimman aikaisessa vaiheessa, kun tipahtaa, niin se on niin se motto siellä aina, mitä Instagramin kaverit laittaa tuota päivityksiä, että että tavoite saavutettiin, että tipahdettiin mahdollisimman aikaisten alkuerissä. Sen voi sanoa, että ei tarvitse tuota, jotka juomapulloa vierastaa, niin tuota, ei kannata osallistua, mutta tuota, jos viihteellä olo tuota, ei ole ongelma jollekin, semmoisia otetaan joukkueeseen vastaan. Tosissaan, mutta leikillä. Matarengistahan on itse asiassa lähtöisin niin aika kovia nimimiehiä kiekkopelaajia Ruotsissa. Esimerkiksi tämä, mikä se on U-markki tuo, mikä se etunimi on, eli maajoukkossa pelaaja. Minä pelkään sen nyt taas luulajassa. Tuliko se minun mielestä Sveitsiin lähti jossain vaiheessa, tuliko se maitojunalla takaisin sieltä. Se on Evertonilta lähtöisin. Mitä niitä muita oli, en muista. Saisiko
olisiko tähän jätetty semmosen nätin seinämän, kun tästä niinku syöpi. Syöpi hiljalleen tuonne alaspäin, niinku ottaa tuosta tulleen vähän portaittain. Tulee semmonen mukava tuota pinon päätys. Sehän oli visu, kun ei painanut yhtä. Oho. Hyvä, tipaa happa pois. Niin näin hyvissä ajoin tietää, kun se tammikuun, onkohan se loppupuolella, miten se pelataan aina se turnaus tuolla Rukalla. Se on niinkö, alkaakohan ne keskiviikkoiltana, vai onko se jotain torstai-iltana, niin sinne pitää niinkö ilmoittaa, että mitkä ajat tuota, niinkö passaa niinkö aloitukselle. Ja sillä pystyy ottamaan, että onko viikonloppupelit vai viikkopelit, vaan tuota, että useammalle päivälle, miten se olikaan vaihtoehot sille. Kahto minä niitä viime vuonna on. En alkanut varraamaan, kun se on. En alkanut varraamaan silloin, vaan tuota, silloin jo kävi mielessä, että tuossa voisi olla semmoinen idea, että jos on vähänkään tuota höntsäkiekkoa pelannut joku seuraajista, niin lähti sinne hauskuutta pitelemään. No. Niin, aukasta. Pyyhkästä nopealla aukasulla. Ennen kaikkea emänältä pääsee karkuun, kun lähtee jätkien kanssa jääkiekkoa pelaamaan. Sehän se on. Eikä se varmaan monella muuta tarkoitusta olekaan, että se pääsee jätkien kanssa reissuun. Onko meillä kivaa? Onko? Viru, eikä tämä ei mahtanut riittää mulle tämä vinonokka tässä nyt tuohon kuorma. Riittäisikö? Se on varma, että se porukkaa tuntuu pinoon. Minä kokkelin nämä ottaa täältä. Katsotaanpa saa, kun minä näet, että se ei alas sorruta noita. Vähällään. Siksi otan toisesta päästä, että se jääpi roikkumaan tuo kourallinen, että ne on alaspäin nopuun päin, niin se tulee paremmin tuolta pinoon alta pois. Muutti se ei niinku tavallaan ei liikuta, jos siinä ei ole oksahankoja on. Ne ei tartu noihin pinossa oleviin puihin kiinni. $33 on nyt vankkurissa. Yltää katsetu. No nyt se lähti
pyörimään tuo pinaumpa. Ei yhtään enemmän. Ei yhtään enempää kestä pyöriä, niin lähtee muuten koko pinoa tuota. No. Miksi se tuolle jää tuohon pystyyn tämä keskiosa tästä? Sittenkin ne käyttää kokonaan ili. No eikä tehdä, että sillä on hevosen mentävän. Ei, kun se on takanippua vasten tuo yksi puu tuolla, niin se selvitys. Mikä sitä pitää kiinni? Tuo yksi puu oli tuo, niin heti muuttuu. Kahtakaapa minkä näköiseksi muuttuu. Voi jumaleissä, niin minkälainen sattu tuli tän. Työntää vähän taaksepäin tuota pitkällä ole. Noi ja oho. Mistä välistä ne on poikittain nuo puut tuosta? Tää kannata kaikkia alkaa, niin kuin tuossakin on ristissä, no niin ei kannata kaikkia tältä alkaa ottamaan, kun ottaa tuosta pikkuhiljaa, niin siihen asti tuota, missä ne on ristissä. Niin sitten oikea, kun puristaa vaan leuat kiinni. Kaikki kun otat tuosta kerralla ja yrität niitä oikkaa, niin ei varmaan suoristu. Eikä tapahdu mitään. Näkään ne liian nokalle tuon laitatulles. Eiköhän ne tuolla reuna puut. Vielä vähän se sieltä, ei mitään älyttömyyksiä. Tääpä käydä melkein kahtomassa, että uskonko minä tuun. Luoka lukee 35 ja 100 on, eli sillä pitäisi olla niinkö 42 ja puolen hujaakon. Saatana, kun tämä on pehmyt tämä tii. Ajokoneella, koneella ajettu tuossa reunassa. Tela on särkenyt tuon sorapinnan tuosta, niin se on vesi mennyt nyt seisomaan. Ja aivan on tuommoista niin muurauslaastia tuo tiellaan. Kovaa se tuolta on, mutta siinä on 5 senttiä tuota lervoa. Ui! Miksi ei ajaa, kun mun on väärin? Mikä se nyt rupesi? Niin kuin minä jouset nosti ilmastoon. Nyt käytin tuossa vähän reilummin eteenpäin. Pikkuinen siinä kourallinen on liikka. Siinä oli tuossa melkein auton keula eessä näkyy olevan tuommoinen pikkuinen piston. Minä tajun siihenkään pyöräyttettävän nosturin. Jätetään sen siihen. Ja mulla on pitää ottaa melkein tuon kamera pois. Nyt se lähti tuota mikin piuha irti.
Webastaan pitää muistaa sammuttaa heti. Ja kardiini alas, vaikka se jättää mehtään, kun tuota... Se on sitten niin veen peitossa, jos se sattuu sataamaan. Joo, minäpä käyn sammuttaa sen webaaston. Webaaston. Niin on vittasen varma se. Tämäkin ottaa matka, että se ei. Ei jää tänne mehtä. Katsotaanpa, onko ne oikein keti. Hyi. Hyi, missä lervas on. Kamppeita. Nyt se tietenkään ei saa enää vettä. Lähtee tuon isolle tielle. Lähtis kyllä tämä tästä pohja. Lähtis se. Talmatialainen poro kävelee, mustia täpliä. No, enääkään nyt karkuun lähti. Ei ollut tuota porokuiskaa ja vikkaa meikällä. Heti lähti karkuun, no nyt jää kahtumaan. No oli tuolla risteyksessä Risteyksessä nuokin suurat, kun minä kävin kääntämässä siinä, ne kävellä lenksuttelivat. Ojan pohjalle hyppäsivät ja minä käänsin linkutin ympäri siinä. Lähi ajamaan lähti kävelemään perään. Siinä ne on koko kuorman teon ajan melkein ollut. Vähän ajan. Mä kärkisin takanippoon jonkun aikaa tehdä. Ne silloin kurvin takkaa hyökkäsi. Piruko on lervalla tämä. Katoonko. No ihan menee tämmöiseksi mäskiksi tämä. Pinta, kun koneella säretti toi se vesi seisomusten. Katsotaan, jäisikö se siihen tuo nosturi. Tämä pitää selvittää tämä kaakosäi, että miksi tämä pätkii virtoja. No, välillä pelaa hyvin ja välillä ei. Minä luulen, että se tuo batteri, joka on käyttänyt pois, niin se on ruvennut pelaamaan. Onko siellä tuolla... Kahto tuolla, että onko ne tuo batterin nuo kontaktit. No nyt se sammu heti.
Joten niin, onko ne hapeittunut tai jotta puhistattu? Okei. Okay. Katsotaan väliin pelitteleekö tämä niinku alakuva. Nyt tämä käytin taas tuota. Joo, nyt se taas on. En tiedä mikä tässä on. On kyllä akkuhi aika vähän. Mä pitää vaihtaa täyden akun, niin kummeneeko se. Ne tietenkin on ollut, kun ne alakuperäiset patterit, että ne vaan... Parrat päivänsä nähnytkö. Kun. 6 vuotta vanahani. Tuleeko niihin sitten jotta tuota... Häsmäkkää sitten. Ja sitten kun ne on vielä kaikki... Se on kaikkein pahin, että kun ne on kylmässä ja lämmimässä ja Kosteassa ja... Vaikka missä. Ei tämä saa muu heti. Hokkelemaan. Käytetään vikakoodin päällä. Se on kuin vikakoodin lukija päällä. Noin. Eilen pelasi, ei mitään ongelmaa. Kumpaa suuntaan? Niin tänne suuntaan se pitää tietenkin. Vai jääkö mulla vähän väärään kohtaan? Ei, kun kyllä se ihan ok. Ei mulla tarvitse tätä kokonaan pukata ulos, kun... Mulla on kärry on metrin kauempana kuin nostura. Enempi hikku metri. Huijanta oli pehmittämään laita tässä. Tätä on vähän tuota reilumpaan kulumaan tuota puomia. Eihän se siitä enää kuin se tuohon jättää. Siinähän se pyssyy minkä pyssyy. Täällä vielä tuota... Noin ja sitten puomia laske. Nyt se on vaaterissa. Viimeinen tsekki vielä. On ne lukot paikalla. Miten se tuntuu, että olisi ikinä jättänytkään nosturia? No milloin olin viimeksi jättänyt edes nosturia? Muistakka, viime viikolla olisi. Niinkin pitkä aika, niin unohtuu.
Ei se siitä lähde mihinkään, kun se on pehemmin. Pehemmin tuota muolimaa tuossa puomi alla. Ei se siitä lähde mihinkään. Ne on kaikki okei, ja sitten myö lähettä.